No niin, kohta alkaa vlogin day, tässä ei ole kauan aikaa ja mä kävin tossa hakemassa tällaisen puketin postista, tällaisen puketin paketin. Niin katsotaan tosta äkkiä ennen kuin toi vlogin day alkaa, ennen kuin se alkaa ihan just. Mä kerkiän tästä justiin katsoa, että mitä tää on syönyt. Mitä tämmönen paketti on, mitä tässä paketissa on, niin samalla tsiikaan tuolle TVn suuntaan, että onko siellä, mitä TVssä tapahtuu, että sitten kun Walking Dead alkaa, niin sitten ryntään sinne kattelemaan. Ja taas paketti. Tässä on kirje. Moi Niilo 22, videosi ovat olleet viihdyttäviä. Jatka samaan malliin. PS-sukat voi pestä koneessa. Eli täällä oli tullut tällainen kortti. Iloisia terveisiä koko jengiltä. Kiitoksia, kiitoksia. Sitten täällä on muumitarroja. Kiitoksia, kiitoksia. Sitten täällä on Purex te chili-suklaata. Niitä voidaan testata jossain vaiheessa. Sitten on mun suosikkeja. Voidaan syödä kohta, kun toi Walking Dead alkaa, niin syödään Turkin peppereitä. Ja sitten tässä nyt ovat sitten tällaiset. Ai että nämä on hyvät. Näitä voi nyt sitten jouluna käyttää sitten. Ai ai ai, kattokaa. Mikä sukat? Kiitoksia tällaisista sukista. Nämä on aika hyvät. Kyllä tulee talven käyttöön. Ai ai, kun nämä jouluna ottaa käyttöön. Tai nytkin voi näitä käyttää, mutta mitä jos ottaa sitten vaikka jouluksi käyttöön nämä sukat, niin jouluna käytettäisiin sukat. Villasukat, nämä on hyvät nyt. Kiitoksia, kiitoksia sukista. Nyt tuli. On kyllä komeet sukat. Kiitos lahjoituksesta. Tällainen upea lahjoitus tuli. Mä rupeen kohta tsiikaan Walking Dead-jaksoa ja tällaista. Ja ei muuta kuin testaillaan jossain vaiheessa suklaata. Ja mutta ei muuta kuin näihin niin kuin Turkin pippurimaisiin tunneloihin. Täältä tähän. Kiitoksia vielä näistä. Se on näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.